Tervehdys. Nyt ollaan Pallaksella. Lähdetään katsomaan, pääseekö tonne Pyhäkerolle tai Taivaskerolle lenkkarit jalassa. Eli tarkoitus olisi tehdä sellainen pieni, ainakin pieni nousutreeni. Ehkä verttitonni. Mutta katsotaan, onko sinne menemistä vai pitääkö laittaa sukset jalkaan. Eli valmistautuminen karhunkierrokselle jatkuu näissä maisemissa. Tervetuloa treeniin mukaan. Joo, tossa on ladut molemmin puolin, mutta on täällä kävelijöitäkin ollut, niin ei varmaan mikään ihan paha rikos käydä tekemässä jalkalenkki täällä. Mutta nättiä maisemaa. Käydään tässä alussa vielä, kun ajatus kulkee ja puhe onnistuu, niin vähän läpi sitä, mitä täällä viimeiset pari-kolme viikkoa on tehty. Eli nyt on reissun päällä oltu sellainen kolmisen viikkoa, naamastakin näkee. Eli Lapissa vähän hiihtelemässä ja sitten tuolla Kairan kanssa kävelty tuota järvillä ja kelkkaurilla. Eli pikkasen on jo rasitusta kropassa entuudestaan, että katsotaan miten tää nousumetrit sujuu täällä. Mut käydään tuolla huipulla ja katsotaan kuinka monta kertaa tästä sitten vielä huomenna ehkä tehdään jonkunnäköinen juoksutreeni tai hiihtotreeni täällä pohjoisessa ja sitten on lauantaina autossa istumispäivä. Sitten muutama päivä vielä huilia ja vähän muuta hommaa ja sitten varmasti aloitetaan sellainen säännöllisempi treenaus tai harjoittelu, valmistautuminen tonne karhunkierrokseen. Toi huhtikuu. Huhtikuussa tulee varmaan vähän järkevämpää ja tarkoituksenmukaisempaa toimintaa. Et nyt on kyllä niinku tehty tällaista peruskestävyysharjoittelua. Erilaista ulkona liikkumista on tehty niin paljon kuin kroppa kestää. Ja siinä mielessä hyvää pohjaa. Mutta juoksuharjoittelu on vielä jäänyt vähän vähemmälle, että tehdään sitä tuossa seuraavat viikot. Mutta lähdetään katsoa, miten tunkkaas sujuu tänään. Kyllähän tää jättärin voittaa 6-0. Vai mitä tuumaat?
Vaikka eipä sinänsä. Onneksi on jättäri tuolla etelässä. Joo, siinä on vauhdin hurma. Toisin kuin tässä meikäläisen tunkkaamisessa. Siellä pyhäkerro. Tää taitaa olla Laukukeron hiihtohelvetti ja sitten tuolla takana on Taivaskero tästä suoraan tuolla. Katsotaan päästäänkö sinne. Toiveita olisi. Sinne menee hiihtoura. Täällä näyttää olevan meille sopivaa pöppereistä polkua ja hieno nousu. Mennäänpä tänne. Aika pehmeetä on tää lumi tässä kohtaa. Ihan hengästyttä. Et ainakin ihan hyvä treeni tästä saadaan, vaikka käytäis kerran tuolla ylhäällä. Mutta mulla on sellainen 2-3 tuntia aikaa katsoa tässä, että monta kertaa mennä. Ihan hyvä nousua tässä. Ja maisemista ei voi valittaa. Aika pehmoseksi meni lumi täällä pikkasen ylempää. Otetaan ehkä vähän rauhallisemmin. Onneksi on tienviitat kotiin. Vaikka vähän aivosumussa olisi loppumatka, niin ei haittaa, kotiin osa. Rankkaa se on, mutta niin ihana. Kyllä täällä lenkkareissa pärjää, ei tarvita lumikenkiä, mutta pikkasen upottaa, että huomattavasti raskaampaa kuin kesällä mennä. Ja jos joku ihmettelee, missä mun sauvat on, en omista sauvoja, kävelysauvoja. Haluan pitää polkujuoksun juoksuna ja mahdollisimman yksinkertaisena. Varmasti sauvat auttaisi tämmöisessäkin tunkkauksessa, mutta en lähde siihen. Ne on paljon mukavampaa, kun kädet heiluu holtittomasti edestakaisin. Ja kamerakäsi siihen pitää aina olla vapaalla. Joo. Mutta nätti on. Lupaili kyllä ihan täyttä auringonpaistetta, mutta ei ole vielä ainakaan sellaista saatu. Mutta kyllä näissä maisemissa kelpaa vähän itseänsä väsyttää.
Joo, nyt ollaan sellainen tunti tultu. Ja ollaan tässä Pyhäkeron ja Taivaskeron satulassa. Jos mä ihan oikein katsoin tuosta polaarista, niin 327 nousumetri tunnissa. Saa siihen töitä tehdä, mutta on se niin mukavaa. Ja nyt alkaa aurinko pilkistä. Mä taidankin mennä tästä takaisin alas ja vedän tänne ehkä 3 kertaa. Siitä tulee 3 tuntia. Jes, kokeillaan näin. Joo, vähän on sille reissussa tullut rasitusta kroppaan, niin täytyy ylläpitää vähän tota energiatasapainoa, niin nappaan tuossa yhden jolloksen pampulan 1,5 tunnin välein ja sitten urheilujuomaa tuossa pikkasen. Vaikka tää on tällainen 2 tunnin, ehkä 3 tunnin pyrähdys, niin otetaan tällä kertaa hiilareita, niin ei täysin nuupaa. Mutta mennään nyt tonne alas ja katsotaan, nostaanko vielä ylös. Ainakin kertaalleen. 3 kertaahan tää pitäisi vetästä, jos aikoo verttitonnin saada kasa. Joo, jollos naamaa ja rallatellaan alas. Tää oikeastaan mitään rallattelua alaskaan. Tää hyvin viisto rinne, niin toisen jalan nilkkaa vähän mutkalla koko ajan. Se varmaan rasittuu vähän turhankin paljon ja sitten muutaman kerran on jalka uponnut tuonne polvia myöten. Hanke. Mielenkiintoista. Mutta maisemat palkitse. Kävin kääntymässä tuossa Pallashotellille. 1,5 tuntia tuli tähän ensimmäiselle kierrokselle. Aikaa kulutettua. Tunti nousua, 1,5 tuntia laskua. Aika pehmeitä oli toi, varsinkin toi alastulo. Siinä jalkajunttaa sen verran kovemmin tuohon lumeen, että muutaman kerran upotti ihan polveen. Polveen asti, ettei nyt mitään ihan pelkkää rallattelua. Mutta hyvää treeniä kohti karhunkierrosta. Nousumetriä tuli 330 tuohon kierrokselle. Saman verran laskua. Eli lähdetäänpä ottamaan ilmainen uusinta. Eli ei kun rinnettä ylös.
vähän meni aurinko pilveen taas hetkeksi. 2 tuntia menty. Ja toinen nousu puolivälissä vähän päälle. Kyllä, tää varmasti hyvä tekee. Kyllä mä luulen, että tietysti yksi nousutreeni ei paljon ihmeitä saa aikaa, mutta näitä kun lisää, niin eikä se valtavaarakin vielä nouse sieltä karhun kierroksen loppumetreiltä. Mutta tukkaasta tarvitaan. Ei kun jatketaanpa matkaa. Toinen nousu suoritettu. Täällä ollaan taas satulan päällä. Kaksi tuntia 15 minuuttia ollaan touhuttu. Ja 640 nousumetriä. Ja 13 kilometriä. Lähdetään kokeilemaan. Päästäänkö taivaskerralle? Kyllä tää vähän upottaa, mutta... ehkä tänne pääsee. Tässä on menty ainakin lumikengillä. Ei ole helppoa mennä lenkkaritelassa, mutta kokeilla. Ei tää ehkä mitään ja järkimiehen touhua ole, mutta okei. Komeet on maisemat. Ja siinä loppuvastus. Taivaskeru. Nyt kyllä työstetään joka metri. Joka metri. Ei ole helppoja metriä tässä kohtaa.
Nyt hapottaa. Maisemat palkitsee. Mutta huipulle on vielä matka. Mut ihan hyvin täällä pääsee kulkemaan. Ei siinä mitään. Välillä uppoa ja aika vähän syvempään, mutta... Mutta eteenpäin pääsee, vaikka raskasta on. Mutta hyvää harjoitusta. Täällä on hyviä suksilla laskettelu rinteitä. Varsinkin tuollaisen keväthankien koittaessa. Ja varmaan tänäänkin olisi päässyt suksille jopa huomattavasti paremmin kuin lenkkarit jalassa, mutta mennään nyt näin. Tämähän on lajiharjoittelu. Ehkä karhunkierroksella ei välttämättä ole näin paljon lunta. Siellä näkyy jo huippu. Eli täällähän se vuoden 1952 olympia tuli sytytettiin. Eli taivaskeron huipulla ollaan. Näkymät on komeat. Yllättävän vähän täällä tuulee. Ajattelin, että olisi tullut vähän enemmän. Ihan lepposasti hän tänne pääsi. No niin, nyt ei kun rallatella alas, jos sitä rallatteluksi voi sanoa. Ei ole mitään rallattelua tämä alaspäin meno. Tämä on melkoista. Melkoista lumessa mylläämistä. Toisaalta aika nopeetahan tää on tulla alas vaikka, ja varsinkin tuollaista jyrkkää mäkeä, niin aika joutuisasti tulee alas. Mutta ottaisi vähän reisille. Täällä sitä rallatellaan. Tunturirinnettä alas. Onhan tää aika rankkaa tällaista pehmeitä lunta. Lunta, missä yrittää tunkea eteenpäin
Mutta onhan tää toisaalta nivelille ja pohkeille ja lihaksille ystävällistä mennä täällä, että niin kuin vaan vääntää eteenpäin. Ei tuu iskutusta. Mut vielä on matkaa auta. Siellä näkyy jo Pallas hotelli. Tää loppupää on loppupätkä tällaista ajettua hiihtouraa. On tääkin vähän pehmeitä, mutta tässä on aika mukava rallatella alaspäin menemään. Joo, siellä näkyy Pallas hotelli. Tässä on sellainen muutama sata metri vielä autolle, niin heitetäänpä loppu höpine tässä. Tuli sellainen 3 tuntia tunkattua tunturia ylös ja alas. Käytyä tuolla Taivaskeron huipullakin kerran. Aika pehmeitä lunta oli monessa paikassa, että työlästä oli vähän mennä, mutta ihan ok. Tunkkaus on tunkkausta. Ei haittaa vaikka vähän pehmeätä lunta alla. 15 kilometriä tuli matkaa ja sellainen reilu 700 nousumetriä. Tässä kelissä ei ihan tonnia saanut aikaiseksi tuossa 3 tunnissa. Nätti keli silleen, että välillä paisteli aurinko ja välillä vähän pilvessä. Pikkaset tuuli tuolla tuntureella, mutta ei pahasti. Mutta nyt Pallas vaikenee. Se on seuraava video tulee varmaan sitten ehkä parin viikon päästä. Saadaan pidetään 2-3 päivän huilia tässä reissun jälkeen ja lähdetään sitten treenaamaan kohti karhunkierrosta. Täällä on näitä nopeampia kavereita menee ohi. Joo, mutta tämmönen tunkkausreissu tällä kertaa Pallakselle. Nyt sanotaan heipat täältä tunturin juurelta. Se on seuraava video. Se on morjens.